kannattavuus on sitä, että pitkällä tähtäimellä se kuuluisa viimeinen rivi on kunnossa. Ehdottomasti kannattavuus edellyttää sitä, että on mielenkiintoinen tuote ja toimintaprosessin hallinta on kunnossa. Hinnoittelun hankaluus. Eli se on yleensä se yrittäjien ensimmäinen kysymys. Onko sulla jotain työkaluja, onko jotain apuvälineitä siihen, miten onnistuisi hinnoittelussa paremmin? Siinä joutuu kyllä varsin usein ohjeistaan yrittäjiä nimenomaan sen suhteen, että osaavat ja uskaltavat ylipäätään ottaa oman työnsä kustannukset hinnoittelussa oikein huomioon. Ollaan vähän turhan arkoja. Ajatellaan, että ei tämä mun tuote nyt niin kummallinen, että ei tästä nyt kehtaa kaikkia tunteja laskuttaa, mitä mä työtä teen. Ja usein kannattavuusongelmat lähtee siitä, että yrittäjä pyrkii nappaamaan sen tuloksensa niin sanotusti selkänahasta. Ne avaimet hinnoitteluun löytyy siitä, että sä osaat hallita sen kulurakenteessa, oot huolellinen kulukurin kanssa. Totta kai, että sä luet markkinaa oikein, että sä osaat suhteuttaa sen sun oman tuotteen laatutason, kilpailijoiden tuotteen laatutasoon ja hakea sellaisen hinnan, joka antaa oikean hintalaatusuhteen. Markkinalähtöinen hinnoittelu on tietysti vain yksi elementti hinnoittelun kokonaisuudessa. Ja ne muut apuvälineet, joita käyttää, niin kyllä ne pohjautuu hyvin vahvasti katetuottoajatteluun ja katetuottohinnoitteluun. Sieltä löytyy edelleen hyvin käyttökelpoiset kalut hinnoittelun toteuttamiseen. Myyntikatehinnoittelu, jossain tilanteessa palkkakatehinnoittelu, jossain tilanteessa käyttökatteen hyödyntäminen hinnoittelussa. Ne on niitä tapoja. Perinteinen myyntikatehinnoittelu soveltuu edelleen ruokatuotteeseen erinomaisen hyvin. Ja sitä myyntikatehinnoittelun ajatusta voi esimerkiksi tilaisuuksien hinnoittelussa hyvin soveltaa palkkakatehinnoittelun kautta. Ja edelleenkin erilaiset katetuottohinnoittelun tavat toimii kuin junan vessa. Prosenttien merkitys hinnoittelukaavoissa on tietysti suuri, mutta euroja ei pidä unohtaa. Niillä euroilla me eletään ja toisinaan on hyvä tsekata esimerkiksi myyntikatehinnoittelua käytettäessä sen tuotteen hinnan oikeellisuus toiminta-asteeseen perustuvan hinnoittelun kautta. Eli yksinkertaisesti lasketaan esim. Vuoden kulut yhteensä ja lasketaan volyymit ja kulut jaetaan volyymilla ja kyllä sieltä saadaan karkeaa arviota siitä, että onko meidän hintataso edes oikealla planeetalla suhteessa siihen, mihin me esimerkiksi myyntikatehinnoittelun kautta ollaan päädytty. Meidän pitäisi kategorisesti saada hintatasoa 15-20% ylöspäin. Keskimääräinen kannattavuustaso hotelli-, ravintola-, matkailuelinkeinossa on suhteettoman huono verrattuna hyvin moniin toimialoihin. Tuloksellisuus lähtee siitä, että sulla on mielenkiintoinen ja oikeasti, aidosti, ihan aikuisten oikeasti, ainakin joltain kulmaltaan jossain määrin kilpailijoista poikkeava liikeidea ja tai palvelukonsepti. Millä saada se yrittäjä oikeasti näkemään, mikä on aidosti erilainen kilpailijoista poikkeava tuote? Kaikki kuvittelee tekevänsä kilpailijasta poikkeavaa ja jotain erilaista. Ja tämä on aivan jotain ihmeellistä, kun mä oon tämän omin käsin tehnyt. Mutta sitten kuitenkin harva pystyy siihen, että se on ihan oikeasti hyvää. Se on oikeasti konseptiltaan se, mitä tehdään, mielenkiintoista. Se vielä näyttää hyvältä, että se vaikka tehdään kotiruokaa ja kotiruuan omaista, niin se ei näytä kotikutoiselta. Tai panostus tuotteiston kehittämiseen jatkuvasti on yksi avain siihen, että tehdään kannattavaa toimintaa. Et sun pitää koko ajan olla hermolla siinä, että mitä asiakkaat haluaa, mitä kilpailijat tekee, miten sä uudistut, miten se tuotteisto istuu sun vanhaan tuotesortimenttiin, miten sä saat siihen saat toisaalta jatkuvuutta, mutta saat toisaalta sitten riittävästi raikasta uutta otetta. Yksi osa-elementti kannattavuuden hallintaan lähtee sieltä, että sä hallitset sen verkoston kanssa yhteistyössä toiminnan. Sä osaat valita oikeanlaisia yhteistyökumppaneita, jotka istuu siihen sun tuotteeseen ja palveluun. Markkinoinnillisen imakon ja brändin
terävöittämisen merkitys on tietysti myös iso kannattavuuden hallinnan takana. Että ellet sä osaa tehdä houkuttelevaa markkinoinnillista ilmettä, niin aika hankala sun on kuvitella, että sä teet kannattavaa toimintaa. Ruokalistan kannattavuudesta puhuttaessa, niin totta kai siellä taas nousee se tuote esille. Ja silloin sellaisen tasapainoisen kokonaisuuden rakentaminen, jossa sulla on sopivassa nipussa niitä myyviä tuotteita, niitä joiden kautta sä teet sen todellisen kattees, ja sitten sopivassa suhteessa niitä tuotteita, joilla sä luot houkuttelevuutta ja luot mielekkyyttä ja ilmettä, niin sieltä kai se hyvä miksi syntyy, kun aika usein valitettavasti on ne niin, että ne markkinoinnillisesti ja imakollisesti tärkeät tuotteet ei ole välttämättä niitä tuotteita, joilla me oikeasti saadaan eurot liikkumaan. Asiakkaat on siitä hassuja otuksia, että ne usein kertoo mielipidetiedusteluissa haluavansa jotain aivan muuta kuin mitä ne sitten lopulta ostaa. Revenue management on tuottojen hallintaa. Voi myös sanoa, että revenue management on 4K:n, kulujen ja kapasiteetin käyttöasteen, kellon ja kalenterin eri hetkinä, 4K:n hallintaa. Eli sun pitäisi päästä eri kalenterin ja kellon aikoina mahdollisimman korkeaan kapasiteetin käyttöasteeseen mahdollisimman pienin kuluin. Kannattavuuteen pystyy heti positiivisesti vaikuttamaan, kun sä haet edes jonkin tasoista hintadifferointia. Sun ei tarvii pystyä meneen siinä niin pitkälle, että sä pystyisit toteuttamaan ihan niin sanotusti dynaamista revenue managementtia, jossa myöskin varaushetkellä on vaikutusta siihen, millä hinnalla sä lopulta ostat. Mutta edes sellainen staattinen revenue management, jossa sä hyödynnät hintakausia ja sitä kautta kysynnän vaihteluita, niin jo se auttaa kannattavuuden hallinnassa. Katetta syö luonnollisesti se, että meille ei kulukuri pidä, kuluseuranta ja kuluvalvonta pettää, ei hallita toimintaprosessiamme kunnolla. Meillä sattuu virheitä tuotevalinnoissa, jotka johtaa taas sitten menetettyyn kauppaan ja katemenetyksiin. Ylipäätään se, että me luetaan asiakasta väärin ja tarjotaan vääränlaisia tuotteita ja tehdään vääriä asioita, niin se on varmaankin monissa tilanteissa se yksi pahimmista katemenetysten aiheuttajista. Sen rinnalla, että kuluseuranta pettää. Ehkä niitä luovia ratkaisuja kannattavuuden hallinnan näkövinkkelistä on nimenomaan se, että kykenee rakentamaan yksinkertaisen suoraviivaisen mallin, jossa tuloksellisuuteen ei tarvitse edes erikseen panostaa. Sitä ei tarvitse erikseen miettiä, kun se tulee luontaisesti siinä sun tuotteen ja tekemisen osana. Totta kai myös järjestelmät pitää muistaa ja osata rakentaa riittävän yksinkertaisia, mutta silti riittävän informatiivisia järjestelmiä kaiken sen käytännön tekemisen tueksi. Nykyaikaiset kassa- ja varausjärjestelmät tuottaa jo sellaisenaan ihan perusominaisuuksilla varustettuna erinomaisen paljon informaatiota. Sopivalla tavalla kassa, varaus ynnä muita järjestelmiä voi sitten täydentää ihan yksinkertaisilla Excel-laskelmilla. Et monasti kuvitelmat siitä, että millaisia järjestelmiä ja laskelmia vaaditaan, niin ne menee aika rajusti yli siitä todellisuudesta, että millä toimeen tulee. Kun ruoasta puhutaan, niin tuntuu joskus vähän kurjalta puhua prosesseista. Mutta kyllä prosessi vaan kuvaa sitä, mitä me ravintoloissa tehdään. Ja se prosessihallinta joka käänteissään sieltä lähtien, kun me lähdetään suunnittelemaan sitä tuotetta, siihen saakka, kun se asiakas sen lautasensa palauttaa toivottavasti tyhjänä, niin kyllä sillä joka käänteissään prosessihallinta on yksi avain siihen, että me tehdään kannattavaa toimintaa. Ja kun me puhutaan prosessihallinnasta, niin silloin väistämättä korostuu henkilöstökustannusten merkitys. Aina kun tehdään virheitä, se johtaa siihen, että niitä virheitä korjataan ja asioita tehdään kahteen kertaan, palaa rahaa.
Eli kyllä se no niin kuin huolellisuus toimintaprosessissa ja tekemisessä on yksi avain siihen, että kyetään myöskin sillä viimeisellä rivillä jotain positiivista näyttämään.